meinasin kaataa. Ei. Siinä nyt sumpi meinaa pikkuusen tuota vettä heittää. Ja... Antaa semmonen viimeinen voitelu tänne. Siinä oli vähän jos jonkinlaista ohjelmaa päivän aikana. 50 lyhyää vettä, että kumpiko on ensimmäisenä maalissa. Ei säästellä, kun voi päästellä. Ei saatana! No niin, tervetuloa Kemorolle. Asfalttikunkku 2026 olisi tämän viikonlopun ohjelma ja torstaipäivä. Alun perin piti tulla Arki-Astralla ja sitten tuolla NS paremmalla, millä viime vuonnakin oltiin, mutta räjäytettiin moottori. Eilen tultiin hyvin ajoin päivällä testaamaan ja ajoin Arki-Astralla muutaman kierroksen ja sieltä pärkys sitten vihdoin ja viimein. Edellisen vuoden Kemorat vaihdetut kiertokangelaakerit. Kauan ne kestikin ja on ajettu kyllä koko rahan edestä sillä, mutta se pakattiin eilen kärrylle ja niin otettiin sieltä tuo vaihtoehto B tuo Saarijärven ostos. Oli onneksi laiteltu melko lailla valmiiksi jo ennen näitä kisoja. Ne lähinnä penkki kiinni ja pikku näppäilyjä, niin kisakunnossa vielä vaihdetaan öljyt siihen ja kausi aloitettiin pari viikkoa sitten Lapualla. Siellä nyt ei mainittavaa tulosta syntynyt tosin mustan lipun keltaisella ohittamisesta. Ennen Lapuan kisoja vaihdoin Arki-Astraan öljyt, katson, että on vähän hilettä ja kaiken näköistä, että kuinka kauan pyörii vielä. Kyllä onneksi Lapuan kisan hyvin pyörii ja ehkä on hyvä, että se pärkys eilen eikä esimerkiksi tänään, niin keritsi vielä vaihtaa autoa ja pääsee Heikki vetämään EVK tuolla pystykaasari herkulla ja mä ajelen sillä sitten sunnuntaina yleiseen. Heikki ajaa tuolla NS paremmalla yleisön. Hyvä höpistä sunnuntaista, kun sinne pitää kuitenkin ajaa paikka vielä kovalla itsevarmuudella. No ei mitään, Joonan 30 tuli sitten idea, että Joona sanoi, että siinä on Arki-Astran paikka vapaana ja mä sanoin, että no ilman muuta mä voin kökkähän lähtiä ja ei siinä mitään. Ja no, tänne on päästy ja Arki-Astra ei täällä näy. Se meni rikki eilen ja onneksi sitten tuo tiimipäällikkö Riku sanoo sitten, että yksi auto vielä löytyy ja ei mitään, se haettiin sitten ehtoolla ja pantiin kuntoon ja lähdetään sillä vetämään EVK. Nyt sitten varmaan Joonan kanssa, jos päästään saman lähtöön, niin katsotaan kumpi on sitten kumpi. Joo, Jokkista mä oon nähnyt viimeksi 2020 Topin Volvolla murtoharjus ja sitä ennen oli sitten taas pidempi tauko. Olisiko ollut 2015 silloin ennemmin. Mutta sitten nuorten luokassa niitä kisoja tuli aika paljon, että useita kymmeniä, mutta nyt on taas mukava lähteä pitkästä aikaa tähänkin touhuun. Ollaan saatu vähän yhteistyökumppaneitakin mukaan tähän touhuun. Meillä on Urakointi Jouppila pääyhteistyökumppanina ja Lehtikylä-kodit Oy ja Suokon lokapalvelu ja KMF Productions tietysti siellä kameran takana ja PA Motor Service ja tietysti tärkeimpänä tuo ukkeli tuossa nuo. Riku on laitellut aika reippaasti kalustoa kuntoon, niin se mitä itse ei ole kerinyt. Paljon olisi jäänyt ajamatta sekä viime vuonna että tänä vuonna, jos olisi Riku laittelemassa. Osaa se ainakin syödä piristää. Joo, ei ole vielä kertaakaan lähtenyt irti. No niin, eli Kemoralle on sitten päästynä nyt Ladan kanssa jo tuolta. Sauli sinne soitteli sellainen pimiänä talvi-iltana, että nyt Lada ostetaan ja tänne näin rahaa ja mennään Kemoralle ja mä ajattelin, no koska miksei mentäisi, niin tässä on nyt Lada. Otettiin tuota lopputalvesta sisälle ja tuo tekniikkapuoli siihen nyt laitettiin sitten kuntoon, että tässä oli näitä osia hyviäkin kaikenlaisia, mutta vähän nyt kansitöitä ja uusi laatikko, polverkki laitettiin siihen ja päivittely ja nykymalliin ja alustalle ei tehty mitään, että se on 2009 mallia ja penkitettykin sitä on varmaan nyt 40 vetoa ja testailtu kaikkia, mutta sellaisena se nyt aika lailla pysyy, että eipä sitä paljon saatu parannettua edes pakosarjolla eikä millään. Kyllä on ihan hyvä ja kiertää ja pitää ääntä ja tekee kaikki. Jotta eipä sillä viivasta nyt välttämättä niin kerkiä, mutta otetaan sitten radalla kiinni, jos otetaan, että fiilis on aivan hyvä. Sellaisella perustarkistelulla ollaan päästy, että ei ole tullut mitään remonttiakaan testin aikana. Ja mä nyt aloitan sitten tällä itse EVKs ja sitten seuraavana on meidän äijä
pappaluokas ja sitten on nuorten luokas tuo Koljusen Eemili ja Sauli viimeistelöö, että toivotaan nyt, että sillekin on jotakin jäljellä. Saulihan otti silloin viime kesänä Pellos niin Mitsusta viimeiset sille sunnuntaipäivälle, niin mulla on sellainen olo, että tuolla tapahtuu nyt samanlaisia toimenpiteitä. Ja mun mielestä se on aika hienoa, että taunusta säädetään läppärille. Saanko mä kysyä, että mitä sä teet? Mä vähän katsotaan. Okei. Katellaan tässä. Siellä on sitten, ja vetää pitkäksi ensimmäiseen putkaan. Otanet korjaa. 7 Niin, pitää sitä enää lähteä. Ojajärvi, Jalasjärven moottorikerho urheiluautoilija, Arvoiset Oy, Rada Boys. Ja Ojajärvi, Rada Boys. Ja Ojajärvellä porsii laite ja näin Ojajärvi tippuu 4. Joona Ruohoniemi, Jalasjärven moottorikerho urakointi Jouppila Opel 2. Tähän maalisuoralle ja Aaron läppälläkin siinä suuret suunnitelmat on 4. lähtee hakemaan 3. paikkaa. Kaikki on ok. Takarengas puhki. Ok. Ajan hyvin meni sinne. Vaihteen kärkeen Valtteri Marjoniemi ja nyt kuinka ollakaan niin 2. kirja Valtteena. Laittotekniikalla oli Ketomäki, jonkinlainen huoltoukko on ammatiltaan. Ja noin menee kärkeen Ketomäki. Rahkonen ottaa kärkipaikan, Eetu Keskimäki menee 2. paikalle. No niin, näin mennään karuselliin ja sieltä jo ollaan tulossa. Mutta valkoinen. Paikalla Oy.
Kuinka menee? Ihan hyvin. Tähän asti vehkeet rokannut ja molemmat saanut ajaa yhden ehjän lähdön ja ei ole tarvinnut viimeisenä tulla maaliin. Se on ihan hyvä. Ei se voi 2 senttiä ahi. Ai ei. Kyllä se voi. Ojajärviä kyllä nyt aletaan jatkaa. Meni kakkonen vähän. Päivälle ja tuodaan nyt paikalla selitykseen, kun Koskela Sakari menee kärkeen. Joona Ruohoniemi, on se 4 ei viivalla ole tärkeä. Joona Ruohoniemi, kakkospaikka heittää Herteen sisäpuolelle ja menee ohi. Herteen nousee kärkeen. Ja perällä hyytyykö laite vai eikö riitä kulku? Siellä menee Rapponenkin ohi ja perällä on nyt kolmantena. Oli mahdoton ja Tikkanen menee ykköspaikalle. Tommi Promi pääsee ottamaan kakkospaikan ja sitten on ahdasta. Sitten on tosi ahdasta ja sitten tulee kaato. Tuli puku. Oli sitten toinen, joka tuohon jäi lähdökseen. Eli 372. Kilpailijoilla 307. Järvikoski, Ojajärvi, Rautiainen, Salonen, Kukkonen ja Sutinen. Ja kyllä lähtee Sutinen ja Rautiainen. Parhaat lähdöt viivasta. Ojajärvi ottaa tässä kohtaa 3. paikan. Hirvikoski 4. Salonen 5. ja Topi Ojajärvi jatkavat välierän 2. ja me kakkospaikan. Ilelius pyörättää Koskilahti on tällä hetkellä
kärryään nousseena Heikki Koskilampi. Nyt lähtee kokeilemaan ohitusta Petri Lehtonen Heikki Koskilammista. Ollaan karusellissa ja ainakin vielä pystyy pitämään Koskilammi ton kolmospaikan. Ja kolmas jatkopaikka tästä lähdöstä Heikki Koskilammi. Joka Apuerissa otti lähtövoiton. Meillä taitaa olla aikanaan noita Afrikan sattumisia siellä, mistä se nimensä ja varmaan monessa paikassa. Ja näin sitten tullaan pääsuoralle ja Laukkanen. Kyllä kyyti kylmää kaikille nelospaikallaan tässä vaiheessa Jani Liimatoinen. Lähtövoitto Koivusen Timolle. Kakkonen on Anders Kulmakka ja se kolmas jatkuu. Pientä sytykettä Kesomäki heittää saltapesää siellä vähän huomaa jo vastaavien semifinaaleihin. Ja 400 Kesomäki semifinaaleihin. Joo niin, kyllä se vaan löydy loppuu tästä. Se vaan loppuu ja kämpäsi saatana meni huti kakkosen. Lähdöstä meni kuitenkin minin edelle. No meni, mutta vittu meni huti saatana. Ykkönen sarjalla nopeasti. Kaasainen lähtö ja Emil Herteli sieltä ottaa ykköspaikan ja kakkospaikalle menee Liinamaa Hanna Kojajärvi ottaa kolmospaikan. Tipahtanut nelosen ja mikä nyt Liinamaalle jälleen tulee pieni. Superinsa paukoilla ja Rauskainen menee kärkeen. Raamiikki kakkosena. Ja nyt on Koskivi, menee näin ja ja Sutinen lähtee niin kuin nappi Vallesmannin paidassa. Tikkanen ottaa kakkospaikan, eli Tikkanen kakkosena. Hertteen on matkalla EVK-luokan A-finaali. Nyt lähtee Kallio hakemaan ohitusta ja menee ohi, mutta ei pysty. Kolmotainen Matikainen, Hertteen Rautiainen, Sutinen Hongistoja peränä. Ja sitten pommataan liikkeelle ja kyllähän sieltä moni erottuu ja se yksi ylitse muiden Mika Liimatainen kantaa. Vähän hurjanlaisestikin sisään osalta ottaa käyttöpaikan kakkospaikassa erot ovat aivan mitättömän pieniä ja nyt lähtee Rautiainen ohittamaan Liimataisen ja menee ohi. Ja näin
Niin hajoaa Liimataiselta auto. Ei voi minkään. Se on peliselvä. Ja Liimatainen on A-finaalissa nyt sijalla 7. Ja nyt lähtee Matikainen hakemaan ohitusta Rautiaisesta ja hajoaako Rautiaiselta vaihe? Ainakin tulee kunnon tunnus. Ei tule ohitustilanteesta. Aatu Matikainen voittaa EVK-luokan. Tomi Honkisto on toinen, Juoselana 3. Suostuminen on tänään 4. Mikon Helteen 5. Sitten nähdään Perttu Kangasniemi. 17 V. Jokkis ja muu turhanpäiväinen jaahattelu mukana kaudella. Vuotias ammattikoululainen Tampereelta. Jokkis salibändi. Tämä tulee olemaan vielä pitkällä ollaan.
liikkuvat ja sitten mennään. Ja parhaimman lähdön ottaa 242, eli Antti Nukala, ja Nukala ampaisee kärkeen. Kakkospaikalle menee Pauli Turveinen kolmantena. Paikalla. Vielä viimeinen mutka ja sitten tullaan maalikoivalle. Turveinen taistaa sisäpuolelle. Mutta Nukala pitää Turveinen takanaan. Ja Antti Nukala hoitaa nuorten luotan. Kakkonen on Pauli Turveinen. Joo, ei mitään. Nyt on lauantai-päivä ja yleinen luokka ja lähdetään nyt kokeilemaan sitten toisella autolla. Joonan kanssa vaihdetaan autot ristiin ja nähdään sitten, että kumpiko on parempi auto, että kumpi pääsee tällä kertaa ylemmästä. VV-luokka meni ihan niin kuin omien odotusten mukaisesti, että ehkä vähän jopa paremmin, että ja autosta ei ole mitään tietoa ennemmin ja hyvinhän se pelasi, siinä mitään. Perjantai-päivästä käytiin eskortilaamassa testiä ja onneksi tuli käytyä, kun tuli sen verran remonttia Sastamala rallia varten, mutta ei se mitään, kyllä saadaan auto kuntoon ja jatketaan hommia. Lada on vielä ehjänä yleisen luokkaan meikäläiselle ja kaiken näköistä on ollut taas jälleen kerran tässä. Topilla vähän nyt aina niin kovaa lähtö ja vähän vikaa alustassa ja Pasilla sama homma väliin erästä kovaa lähtö ja tuli sitten osumaan. Emppu kyllä ajoi niinku erittäin hienosti, että se vähän lähöt epäonnistui, mutta sitten ajossa kyllä ajoi tosi hienosti ja ajamalla B-finaalipaikalle ja B-finaalissa sitten toiseksi pääsi, mutta siinä kävi taas huonoa tuuria, sitten sytkävirta katkaisi ja hyppäsi pois päältä ja auto sammui ja keskeytys toiselta paikalta, mutta erittäin tyytyväinen pitää nuoren miehen suoritukseen olla, että ajoi kyllä hienosti ja ensimmäinen asfalttikonkku ja toinen kerta kartaaniautolla ja ajaa niin kuin enemmänkin olisi ajanut, niin suuntaan vaan ylöspäin sille. Ja tuossa meikäläisen vuorosta antaa semmoinen viimeinen voitelu tälle. Ajetaan niin pitkälle kuin päästään. Tavoitteena olisi, tai mä oon pitänyt semmoista, että yleisen semifinaaleissa pitää olla, mutta sen verran kovaa tasoa täällä tänä vuonna, että voi nostaa tie pystyy aiemmin, mutta kyllä annetaan ihan kaikki päälle. Tänään alakuerä ja toivotaan, että kaikki menee hyvin eikä tule mitään probleemia ja pääsi huomenna sitten oikein niinku laskettamaan. Huomenna iltapäivällä nähdään, tai illalla voi mennä myöhänkin, mikä on lopputulos nyt näillä fiiliksillä yleiseen. Jälkeen, vaikka toisten matkasta oli aika iloisenkin, kun on kumpaan vähän väärällä puolella. Niko Korhonen numerolla 24-vuotias Suurta Porari, kotipaikkana Rautalampi. Tyttöjen härnäämistä vastaan väittämistä, kejen vientöä ja polttopuun tekoa harrastaa. Pellossa bokserikuplalla sunnuntain välierä kakkosi oikein menestyksessä. Ja keväällä 24 pilkkikilpailuissa pienin kalapalkinnon voitto. No niin, palkintoja monenlaisia. Rajalla on 139 Sauli Laitinen, Konneveden moottorikerho UA teräshartikka ladasta. Laitinen lähtee melko lailla mainiosti tuolla ladalla. Tulee vähän tuommoista ajelua ja nyt käy sitten vähän Topi Ojajärvi ja Lasjärven moottorikerho UA vakiotek Piper Sumppi. Lähtötilanteessa yksi on ylitse muiden, se on Ojajärvi. Ojajärvi menee kärkeen.
Kani. 5. nyt. 229 Heikki Koskelammi, 230 Timo Voimala. Koskinen. Timo menee kakkospaikalle. Koskilampi on tullut tutukkaalti näyttävissä tulosajoissa sillä välikoppaissa. Nummisto starttaa parhaiten satapaine-kimpillä. On ammattia moneen lähtöön. Harhaa johtaja. Kolmantena Jori Haavi. Ja sitten mennään Alasaari ykköspaikalle. Tuota nyt vähän odottelen, että katsotaan olen järjestävät Meinasin kaataa tuohon. Ei. Ojaa Järvinen on ykköspaikalla. Ja Rosilla teillä. Läskä on nelospaikalla. Ei, no niin. Ja näin. Oi. Ai. Ja sitten kaatuu. Ja siinä meni pari. Punaiset liput. Vertin kanssa lyötiin vettoa, että kun päivä ollaan haukuttu toistemme autoja, että mitenkä huonoilla lähdetään tänne ajamaan. Ja sitten lyötiin kättä päälle, että 50 lyödään vettä, että kumpiko on ensimmäisenä maalissa. Onnittelut voitosta. Kiitos.
mulle meni. Siellä se nyt ehtii. Ei toi olla yhtään rahaa, enää kaikki on kulut. Käy se luonnossakki. Päivän paras voitto oli tämä. Niin, että määrät tulee nauhat. Niin joo. Kiitos. Joo, se on pyhä päivä, viimeinen päivä ja tänään vedetään mitä päästään ja vehkeet on vielä ehjänä ja 12-metrinen taunus, johon on 7 metriä taka-akselin ja peräpään välillä suurin piirtein. Vähän erikoinen ajaa, kun on viimeksi ajanut Kartaanilla 2014, niin jäi reenit kumminkin aika vähille, niin vähän harjoitteluahan se vielä on, mutta toivotaan, että se päivän mittaan sitä luonaa paremmin. Ja lähdö kun onnistuus, niin kyllä me pytyillä ollaan, kun vehkeet vaan kestää. Miehestä on kiinni. Tarkkana pitää olla, kun monesti on tai nesteitä tai öljyä ja muuta tuolla radalla muiden vehkeistä. Tai voi ne olla omistakin vehkeistä, mutta Hajoako sieltä sitten kärkiauto Alasaarella laille? Kyllä vai? Tuolla on yhtäkkiä liukkaita kohtia, niin tarkkana saa olla, mutta vedetään minkä päästään ja ei säästellä kun voi päästellä. Autuksella päästeltiin naisten luokka ja lopputulos oli erittäin hyvä kyllä ja siinä oli vähän jos jonkinlaista ohjelmaa päivän aikana. Ja Varmasti. Se on tosi mitä vaiheessa vaihettakin, niin se nyt pääsee tullaan. hittipaikkakin tuli tutuksi ja porukka siellä, mutta naisten kakkosena maaliin. Erittäin tyytyväinen siihen ja eilen Opelilla suoraan sunnuntaille. Tänään ajot jatkuu, katsotaan mikä riittää tuo rahkeet yleisen joukossa. Niin tuo ensimmäinen yleisen kisa menossa ja Väiskillä sain sitten tuon viimevuotisen Opelin lainaan, niin on sillä lailla tuttu peli. Katsotaan mitä tapahtuu. No joo, pipersumppimiehet on nyt niin vähän sellaiset niinku vaiheessa, että nyt ruvetaan paistamaan kinkkua. Eli siinä nyt sumpi meinaa pikkuusen vettä heittää ja lämmetä ja tehdä painetta ja kaikkia, niin ajetaan nyt niin kauan kun vesi pysyy sisällä ja kinkku paistuu, mutta kun kinkun paistomittari napsahtaa, niin sitten saa lopettaa. Ei tuolla oikein tiedä mitä tehdä, kun kaikki on tehtykin, mutta se on nyt sellainen, että nyt ei oikeastaan se tarvi varoa kuin vaihdekeppiä ja jarruja ja sitä, että ei paista sitä, niin aika helpollakin pääsee. Muuten ihan hyvä peli. Päästä takana kolmospaikalla Juuso Lassi. Lähetteeni nousee ykkösenä. Ja nyt on sitten sen lähtö Itä-Lassinkin. Arkattiin samalla Pekka Häitänen, JP-paitsia Valstalli, Lada ja Otea, Laattisaari ja Lada menee kärkeen. Hätykkelee siinä on menossa kolmanneksi. Parhaimmat lähdöt Impeillä Sumpeilla, Ojajärvi kärkeen Korkeakoski, ei menekään kakkoseksi, vaan kakkoseksi. Nyt päästä jotain Ojajärven paikasta, ei ainakaan käänny, mutta joutui päättämään 2 ohitte. Alasaari tyytyy tässä kohtaa kakkospaikkaan. Ja
tulossa siihen kolmanneksi. Alasaari ottaa tästä kohtaa elopaikan. Kun ollaan ekaa kertaa ja samalla Emilia Alasaari nousee kakkospaikalle. Nisu Sepsala on kolmantena ja Sepsala edellyttää hänen oikeasta. Ojajärvi on jäänyt jonnekin, ei ole, ei tuolla heiluu sieltäiset liput päällä, kun on edessä. Niin jotain päättelemään. Janne Alasaari, Autoliitto Härmä, PTR-kuljetus Taunus ja 313. Emilia Alasaari, Autoliitto Härmä, Strala Oy Opel. Jaha, siinä on Janne ja Emilia vierekkäin. Ja Janne menee kärkipaikalle, kakkospaikan ottaa. Neljänneksi Korkeakoski. Siirrettävä välittömästi EZA. Sisäradalta lähtevät parhaiten Alasaari ja Korhonen. Alasaari ottaa ykköspaikan. Lähtee metsästämään alkinaalipaikkaan. Koivisto on noussut viidenneksi ja Herralla kuudentena ja nyt Herralla lähtee kokeilemaan viimeistä kertaa ohitusta. Samalla kun Janne Alasaari ottaa alkinaalipaikan, tuulettelee Janne Korhonen B-hen, Jani Toppari C-hen ja
lähtee haastamaan Laitinen kakkospaikkaan. Matikainen vertauttaa tämän Näin ollaan tulossa edelleen, mitä Kaikki valmiina B-finaaliin. 3,5 kierrosta. Ja näin on lähtö liikkeellä. Korhonen ottaa erinomaisen lähdön vierestä myöskin Hertteen. Kilpailija 139, mustavalkoinen lippu, lipun syy on perään ajutalla. Juha Perälä kolmantena ja nyt pyörähtää siellä Laitinen. Ja Suonvieri pääsee sieltä yllättämään. Henri Suonvieri nousee kolmanneksi. Matias Herteen tulee nousemaan A-finaaliin. Ja toinen nousija tästä lähdöstä A-finaaliin. Henri Suonvieri. Lienee varmaan kovin lähtö koko 4 päivän aikana ja haattoja loppuun asti. Ja näin liikkeellä lähdetään ja tasasta on. Alasaari menee kärkeen ja Matikainen tulee sitä kautta Alasaari pitää ykköspaikkaa hallussaan. Matkasta noin 15 metriä. Ja tässä Alasaarella se on kaikki viimeisessä mutkassa. Ja nyt sitten loppulattiaan limitehteen onneksi olkoon. Niin, Tavakaasulle asfalttikunkku ajettuna ja meillä meni mun mielestä kisaviikonloppu tosi hyvin, että autot pelas koko lailla hienosti koko viikonlopun ja jäi jopa vielä ehjäksikin. Yleisen paremmassa keräilyerässä kävi sillä lailla, että meinasin vahingossa kaataa se auton tuonne katsomaan mutkaan. Onneksi siinä oli kaveri kiertämässä justiin ulkoa ohitte, niin sai kenattua sen verran Astraan katolla, että pysyy pyörillänsä ja 6. maaliin ja mun ajot oli siinä, mutta Heikki meni hienosti pyhälle. Joo, tämä päivä meni ihan hyvin, että eilistä sen verran, että pari lähtöä sunnuntaille ja auto oli tosi hyvä ajaa koko ajan ja siihen pääsi koko ajan paremmin sinuksi ja nyt tänään sitten 3 lähtöä pääsi ajamahan ja aivan ajaminen onnistuu hyvin, mutta sitten tuossa viimeisessä lähdössä tuli pientä osumaa ja sitten se matka tyssäsi siihen tai ajo mennyt sitten sieltä pois varikolle, mutta muuten on ollut kyllä tosi hyvä viikonloppu ja ollut hauskaa vähän harrastaa jokkistakin pitkästä aikaa. Että suuri kiitos Joonalle ja Rikulle, että tämä mahdollisti ja muutenkin koko porukalle, että tässä oli paljon porukkaa hääräämässä ja hauskaa oli koko porukalla ja
jatkoa toivottavasti lisää. Kisa kulki aivan hyvin, että omat ajot meni siihen asti hyvin, kun vain autolla pääsi. Sitten ollaan huollettu muiden autoja ja kaveria on eniten autettu tässä. Ja asfalttikunkun yleisen luokan voittaja tänään Janne Alasaari. Ja näin ja noin ja ei ja ai.